No, eihän se matkustaminen vielä nykyään näin helppoa ole, että voi sormia napsauttamalla siirtyä. Tervetuloa siis kanavalle, me ollaan menossa lomalle katselemaan Fuengirolaan läheisyydessä olevia karavan mestoja. Ihan vaan sillä ajatuksella, että joskus sattuisi huudeilla olemaan asuntoautolla. Menomatka mentiin 17 tunnin pidemmän kaavan mukaan. Suomen päässä parilla junalla, notkuminen yö lentoaseman aulassa, lento Fukeen, juna ja taksi, niin johan oltiin jo perillä. Good morning from the cockpit, the captain speaking. My name is Gregory, sitting beside me, Senior First Officer Ricardo. And also the jump seat today, we have another captain, Charlie today. And on behalf of all of us, you're very welcome aboard our flight now. Hei kaikkia, tervetuloa Malagaan, niin olemme laskeutuneet 20 minuuttia aikataulusta edellä. Olkaa hyvät ja istukaa vielä paikallanne turvavyö kiinnitettynä ja pitäkää koneen varauloskäynnit ja käytävä vapaana kaikista käsimatkatavaroista, kunnes kone on täysin pysähtynyt ja turvavyön merkkivalo on sammutettu. Avatkaa varovasti matkatavarahyllien luukut ja muistakaa ottaa kaikki henkilökohtaiset tavarat mukaan. Meidän kortteri on tässä Fuengirolan ihan reunalla ja meidän täytyy vähän elpyä ensin matkasta ja katsotaan sitten mihin ollaan tultu. Eiköhän tällaiseen huoneistoon pari karavaanaria mahdu. Tämä on matkalaukku ja vaatteiden vaihtohuone. Hotellialue on niin iso, että siellä voi kätevästi matkustaa omalla junalla. Me käveltiin yksi päivä tämä ympäri ja mittari näytti meille 3 kilometriä. Fuengirolaan mennessä heti kun päästään rannan alkupäähän löytyy ensimmäinen karavan paikka. Sohailin linnanparkki. Skannaamme nyt ekaksi tämän. Parkki on ilmainen, ainakin käytihetkellä, ja myös väljä, ja ranta on ihan vieressä. Ei täällä sinänsä palveluita ole, ja tien melu, jonka jätin esimerkiksi tähän, on välillä korvia huumaava. Seuraava karavan kohde onkin tien toisella puolella oleva juuri uusittu Glamping Village. Karavan paikat ovat 64 kokoisia. Alueelta löytyy Fifi, uima-allas ja kuntosali. Suurin osa alueesta on tehty erilaisille mökeille. Tällä hetkellä 2024 karavan majoittuminen maksaa 40 € ja minimi on 2 vuorokautta. Tämä on siisti ja laadukas, kallis ja erikoisuutena on auton ulkopuolinen grillauskielto. Ja samalla kun käveltiin keskellä Fukea, käytiin katsomassa ravintola Kukkua, joka on suomalaisten suosiossa. Siinä se oli, päätimme kuitenkin jatkaa matkaa Feria-alueelle.
Tämä on siis tori ja tällä reunalla ei tarvitse siirtyä toripäivien alta. Veria tori on tosi ahdas, ranta kaukana ja ei palveluita. Ja tällä hetkellä vesihuoltokin oli poikki. Hyvänä puolena on tietenkin, että se on keskellä keskustaa ja ilmainen. Kaupungilta palatessa saimme näistä koirista seuraa noin kilometrin matkalla. Ihmiset katselivat epäille, että miksemme pian niitä kiinni. Hotellialueella näki jos jonkinlaisia eläimiä. Nähtiin kettu ja villisikoja. Paljon villisikoja. Miaksen ja Fuken alueella onkin palkattu jousiampujia harventamaan asuinalueen likellä levinnyttä kantaa. Esimerkiksi Kapopinon camping-alueella on ohjeistettu välttämään ulkona liikkumista, jos näitä kohtaa. Ihan kilteiltä ne kyllä näyttivät. Wish that I could stay. Wish for this moment to never go away. You're a beautiful sight in the summer night, and you can't put up a fight in the mid. Tässähän me suunnistetaan yhden allasalueen läpi kohti kauppaa, joka oli hotellialueella. Hintataso tässäkin kaupassa oli kohtuullinen. See how you've grown while you roam in the streets all alone. All you can see, thinking about what your life came to be. You're a beautiful sight in the summer night, and you can't put up a fight in the Nyt ollaankin Rantakadulla koko reissun maukkaimmassa ruokapaikassa, Pasta Factoryssa. Tätä voi lämpimin sydämin suositella muillekin. We're all on our own, but you're the most beautiful I've ever known. You're a beautiful sight in the misty light. In the misty light. In the misty light.
ollaan laajan Wyndhamin hotellialueen toisella laidalla Safari-ravintolassa. Täällä on elävää musiikkia ja viihtyisät tilat. Nythän me mennään mittariautolla Capopinoon katsomaan seuraavaa camping-aluetta, joka on monelle suomalaisellekin tuttu. Ensisilmäykseltä näyttää, että tänne ei olla kovin tervetulleita, mutta sehän onkin vain Halloween rekvisiittaa. Osassa alueen paikoista on paljon pinjapuita ja autoja suojataan verkoin ja pressuin. Paikoin Capopino on ahdas ja puiden alle joutuu helposti. Hyvää täällä on baari, ravintola ja huoltotilat ja siisti uima-allas. Alueella käydessä tapasimme useita suomalaisia, joiden kanssa oli mukava jutella. Nyt me jatketaan kohti rantaa ja kävellään rantaa pitkin seuraavalle karavan alueelle.
pero tampoco pa' joder. En la vida un ganador si sabe perder. Lo que nunca tuve de chico quiero tener. Y ahora que lo tengo todo se siente bien víctima. Es que no es mi culpa que no tenga nada. Trabaja de noche hasta madrugar. Poder mostrarles que sí es capaz. Y si eres una víctima, vaya pa' su casa, deje molestar. Eres como un pez perdido en el mar. Muestro porque quiero, no es necesidad. Siente lo que el coro quiere, pero en mi castoso atraigo mujeres. Es por lo que si no por la plata. Ninguna, óigame ninguna, que me amó, me traicionó. No tienes ni esa es tu vida, lo ves, puro Armani y Guess, y se lo pone la vez, a lo cortés, no te conocen después. Cuando tiene lo del mes, como secuestro express. Qué mala vida la que tiene, con tantos bajos y placeres. Se llena lista de mujeres y dices que estás mal, y dices que estás mal. Ese hombre está mal, es muy adicto a lo que diga. Tässä matkalla rannalla oli ihan mukava puskapark, jossa maisemat ei parane. Tässä ei ollut mitään rajoituksia parkkeeraukseen tällä hetkellä. Quiere comprar lo que el dinero no le da. Qué mala vida la que tiene, con tantos bajos y placeres. Se llena lista de mujeres y dices que estás mal, y dices que estás mal. Nyt lähestymme Los Jaralesin camping-aluetta. Alue sijaitsee aivan A5-moottoritien varressa ja portin läheisyydessä on useita erilaisia kauppaliikkeitä. Rehellisesti sanoen, meidän mielestä täällä oli aivan liian paljon puita ja muutenkin aika ahdas alue. Tosi hienoa, että alueen ulkopuolella on Mercadona, edullinen kauppa ja muitakin kauppoja. Oli täällä toki muutamia hyviä paikkoja, jotka olivat tarpeeksi väliä tai ei puiden alla.
smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach... Lämmön ja ilmaston takiahan tänne monesti tullaan talvehtimaan. Samalla suomalainen joutuu tinkimään siitä, mihin on tottunut kotimaassa, väljiin paikkoihin tai loistaviin palveluihin, mutta lämpö korvaa kaiken. Kyllä meille ainakin jäi sellainen tutina, että tänne kyllä me joskus tullaan auton kanssa. You fill my head with roses. Meitä auttaa kovasti, jos kommentoit tai laitat kanavan tilaukseen. Nähdään seuraavalla videolla piakkoin. And flowers everywhere. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one who has a heart as pure, no, not like yours.